Jaha, tervetuloa tänne Penttilän tilalle. Oletteko te tää suurmestari Heikki Penttilä? No kai sitä voi silläkin tavalla varmaan sitten nimittää. Terve. Moro. Sitten meillä on kuljetusvastaava Timppa. Te teette nämä perunariaskat tästä naapuritilojen aineksista. No kyllä se oikeastaan naapuritilojen aineksista. Aikaisemmin me tehtiin niitä itse, mutta nyt se tulee Säksmäeltä. Jaha. Aika läheltä kuitenkin. Siellähän on se Kaarisilta, joo. Mitenkäs nämä riaskat, niin ei ne nyt varmaan kuitenkaan joka päivä kuuden sinne osuuskaupoille. Kyllä sinne joka päivä toimitellaan tuoretta riaskaa, paitsi pyhäisin, kun ei kulje muutenkaan. No niin, joo, aivan totta. No mutta mitenkäs tämä halpuutus vaikuttaa tämmöiseen pienen tilan arkeen? No on se meidän arkeen sen verran vaikuttanut, että enempi tehdään sinne osuuskaupalle riaskaa tällä hetkellä. Hintoihin se ei ole vaikuttanut mitään, että 5 vuotta me ollaan tätä riaskaa nyt tässä tehty. Ja meidän tukkuhinnat on ollut samat kaiken aikaa ja on edelleenkin. Mitäs Timppa? Onko asiat hyvin? Hyvä. Joo, tämähän on ihan nerokasta.